Tere tulemasta tänne Raksapodin pariin. Tänään puhutaan pakkausmerkinnöistä. Raksapodi. Tosiaan tänään meillä on aiheena pakkausmerkinnät. Tää on aika paljon tullut erilaisia kysymyksiä aiheesta Instagramia ja sun muiden kautta ja välillä semmosia vähän niinku kyseenalaisiakin ratkaisuja sitten. Ehkä niitä ymmärretään myöskin tahallaan väärin, mutta tosissaan täällä mun kanssa asiasta vääntämässä on Jarkko Nyyman, Lauttasaaren oma sankari. Tervetuloa. Antisankari tai supersankari, ihan päivästä riippuen. Kiitos. Ja sitten meillä on, mitähän ihmettä mä nyt keksisin sulle tällä kertaa. Meillä on Korson kuningas. Mennään sille. Korson kuningas ja karaoke kuningaskin on käytetty jo kertaalleen, niin mennään nyt sillä sitten. Mikko Merelä, tervetuloa juontamaan lähetystä kanssamme. Kiitos. Ja pakkausmerkinnöstä meillä on puhumassa täällä Saint-Gobainilta Weberin kehityspäällikkö Sari Aarnio. Tervetuloa. Kiitos. Ja Sarihan on meillä vanha konkari jo. Jos et ole vielä kuunnelleet, niin käykää kuuntelemassa. Olikohan kakkoskaudelta löytyy vedeneristysjakso, missä on erittäin hyvä asia vedeneristyksestä. Ja se ei ole vielä vanhentunutta tietoa. Ei. Näin nopeasti ei asiat muutu sen suhteen. Että kannattaa se käydä kuuntelemaan ja sitten saatte sieltä kuunnella Saristakin enemmän juttua. Siellä me kuumotettiin sitä vielä enemmän, mutta otetaan pieni kertaus kuitenkin. Tervetuloa Sari lähetykseen ja mistäs päin sinä tulitte? Mä tulin Paraisilta. Meillä on siellä kehitysosasto Weberin ja siellä teen töitä laatutustuotteiden ja vedeneristeiden parissa. Onko kädet laastissa? Kyllä, yleensä aina on, kun sinne labran puolelle menee, niin vähän tahtoo suttaantua. Okay. Mutta on hanskat kädessä kuitenkin siinä tilanteessa. Hanskat on tarvittaessa kädessä, joo kyllä. Niin onko teillä koekaniineja, jos te testaatte jonkun tasotteen reagointia iho esimerkiksi, niin miten, nyt alkoi kiinnostaa ihan oikeasti, miten noita testataan siis, että jos nyt mennään pakkausmerkintöihin myöhemmin, mutta se on ihan olennainen osa esimerkiksi, että miten jotkut aineet reagoi ihoon esimerkiksi ja altistaako se vaikka jollekin, niin testaatteko näin hiirillä, lyötte laastiklönti selkään ja katsotte, miten sille käy vai mihin nämä perustuu? No me ei testata hiirillä, mutta ihan totta, siis kyllähän moni asia on testattu aikoinaan niin, mutta meidän tapauksessa tiedetään, mitä sinne laastipussiin laitetaan, niin sen perusteella osataan sanoa, että jos tuotteessa on sementtiä, niin se on silloin iholle epäterveellistä ja emäksistä tavaraa, niin silloin ne hanskat pitää olla kädessä. Niin. Ja harmittamaan usein itselläkin, vaikka koittaa tehdä asiat oppikirjan mukaan, niin ajatellen omaa elinkaaren loppupäätä myöskin, niin koittaa muistaa aina pitää hanskat kädessä. Mutta joskus ne vaan unohtuu ja sitten kyllä varsinkin laatoituslaasteista huomaa sen, että jos et ole pitänyt, jos on laastia päässyt käteen, niin itsellä reagoi kyllä niin ainakin, että saattaa punottaa vasta sitten illalla. Joo, kyllä. Ja kyllä se niin kuin, riippuen tietysti mitä tuotetta ollaan käyttämässä, mutta esimerkiksi jotkut epoksituotteet, niin kyllähän niihin voi syntyä se allergia ihan ensimmäisestä kosketuksesta, että ei niiden kanssa kannata yhtään ruveta pelleilemään. Toiset kestää enemmän ja toiset vähemmän, mutta kun sitä ei voi koskaan tietää, että onko minä se, jolla se allergia tulee sitten heti ekalla kerralla, niin kyllä. Niitä suojausohjeita kannattaa kyllä noudattaa ja itse olen elävä esimerkki tästä, siis varmaan aikaisemminkin Raksapodissa puhunut, mutta kun 90-luvulla kävin maalausopintoja ammattikoulussa, niin mulla on sellainen allerginen menneisyys lapsuudessa, että oli paljon ruoka-aineallergioita ja sitten ne hävisi kaikki jossain vaiheessa pois. Se oli siis atopista ihoa sillä tavalla lapsena ja sitten kun olin ammattikoulussa viimeisiä opintoja tekemässä, niin sitten sain liuotiaineallergia, mikä todettiin siis ihan lääkärissä, että sulla oli liuotiaineen allergiatesteillä. Ja siitä sitten räjähti kaikki ruoka-aineallergiat palas, mitä tuli silloin, mitä oli ollut lapsena, ei onneksi kaikki. Ja sitten ihooireet, aivan järkyttävä niin kuin märkiminen ja
mulla oli kämmeselät aivan semmoisella, niin kortisonia tuli käytettyä ja sukat kädessä nukkui, että se ei ollut mikään sellainen leikin asia. Mm. Ja sitten kesti tosi pitkään ennen kuin sitä ikään kuin se akuutti vaihe meni pois. Ja sen ajan tuotteet oli aivan järkyttäviä myrkkyjä, maalit, siellä pestiin kädet tärpätillä. Käsinpesuaineita oli toki olemassa, mutta en mitään tehonnut. Suojaushanskat oli paskoja, näppylähanskoja oli, että kukaan ei käyttänyt hanskoja ihan senkään takia. Niin että mulla on niin itsellä semmoinen historia siinä, ja senkin takia täytyy olla tarkkana myöskin, niin sitten kun tätä tekee nyt ammatikseen enemmän uudestaan, niin ei ne ole leikin asioita. Mm. Mutta että myöskin tätä ammattia pystyy tekemään tämmöisen altistuksen kanssa, kun pitää huolen suojavälineistä. Ja toi, mitä mainitsit noista hanskaista, niin niissäkin on niin kuin kehittynyt tosi paljon ne materiaalit ja muut, että niiden kanssa on ihan oikeasti hyvä tehdä töitä. Juu. Jotkut viiltosuojahanskatkin niin on vähän erilaisia kuin joskus aikaisemmin. Kyllä, ja hanskojakin on eri tarkoituksiin tehty. Tietyt pitää niin kuin kosteuden ulkopuolella, kemikaalitkin ulkopuolella, ja siltikin ne ei ole tukalia. Jotkut hanskat on tosi ohkaisia, päästää pölynkin läpi tuosta kämmeselästä. Jotkut taas blokkaa sen paremmin. Että nämä on pikku asioita, mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Mutta kyllä se täytyy myöntää, että itse on aika, no sekin tulee siitä, että mihin sä oot tottunut. Sitten kun sä teet niin kuin tarpeeksi monta vuotta sille, että käytännössä et oikein käytä niin kuin hanskoa, niin sitten se on taas tosi hankala siihen niin kuin oppia se että, niin kuin tapa, että yhtäkkiä niitä hanskoja sitten niin kuin käytetään. Totta kai talvi ja tälleen se on niin kuin eri asia, mutta sitten taas kesällä, niin kyllä se, kun on alalla nyt ollut se, mitä 16-17 vuotta, niin on se tiedäkö sitten yhtäkkiä silleen, että työmaan sanotaan, että täällä pitää olla hanskat koko ajan, niin kyllä se on vaikeeta. Ja sitten kyllä täytyy myöntää, että itselläkin aika monesti jotain laatutusta, jotain tuommoista, niin tekee niin kuin ilman hanskoja. Sitten totta kai jotain isommissa valuhommissa, jossa tietää oikeasti, että mä joudun konkreettisesti niin kuin lapata sitä niin kuin käsin. Tai sitten esimerkiksi ollaan vaikka pumppuautossa niin kuin ohjata sitä letkua, niin sitten sulla on niin kuin oikeasti käsissä sitä ja sitä niin kuin tulee välillä niin kuin KT-paita päällä, niin tulee sitten niin kuin käsivarsille ja tollain, niin kyllä se huomaa, että kun se antaa siihen kovettua, niin siitä tulee oikein semmoinen vaalea kohta, että sitten jos ei sinne mitään rasvaa laita, niin voi olla sitten pari yötä vähän silleen tukalampaa, mutta mitä niin kuin esimerkiksi tämmöinen, tämä on varmaan niin kuin tosi yleinen kuitenkin niin kuin betoni ja tämän tyyppinen, mitä se niin kuin todellisuudessa aiheuttaa, jos niitä ei, totta kai tässäkin se, että se pitää päästä se märkäbetoni tuohon niin kuin käsille, että mitä se niin kuin oikeasti niin kuin aiheuttaa ja mitä riskejä siinä on. Joo, sehän on syövyttävää. Ja siinä on korkea pH, että tommoisen hyvin, hyvin alkaalinen se materiaali, niin se ihoärsytystä aiheuttaa. Jos tästä päästään tämän keskustelun pohjalta aasisiltona sitten pakkausmerkintöihin, niin varmaan niin lainsäädäntö ohjaa jotakin, en tiedä, sä voit palottaa sitä, ja ehkä oma halukkuus tuotevalmistajana, mutta mitkä on yleisimpiä pakkausmerkintöjä? Mitä te joudutte tai laitatte paketteihin? Joo. Jos vaikka ajatellaan näitä meidän laastipusseja, niin kyllähän se lähtee näistä pakollisista merkinnöistä, eli niistä vaaralausekkeista. Että jokaisessa pussissa pitää olla se tieto, että mitkä on niitä luokiteltuja aineita, mitä se sisältää, tai että mitkä on niistä tulevat ne vaaraominaisuudet. Esimerkiksi just sementti, niin se on siellä mainittava. Ja mahdollisesti siihen tulee joku tommonen ihan vaaramerkintä, joku rasti tai voi tulla jotain muitakin ympäristölle vaarallinen tai syövyttävä tai hengitykseen käyvä. Mutta että nämä on esimerkiksi, jos se on ympäristölle vaarallinen, niin se pitää sitten sen lopputuotteen käyttäjän pitää sitten ymmärtää se, että ikään kuin mitä sillä ajetaan takaa sillä, että se on ympäristölle vaarallinen. Niin, aivan, joo. Et ympäristölle vaarallinen käytännössä tarkoittaa sitä, että sitä ei saa päästää luontoon eikä vesistöön. Että jos sulle jää sitä vaikka jotain tuommoista liuotin tavaraa, missä se merkintä on, niin sitä ei saa kaataa viemäriin eikä tahkaa pihalle. Et jos sitä jää, niin sitten se hävitetään ongelmajätteenä ja näin. Mm. Et monesti niistä aineista on semmoisia, että sitten kun ne on kovettunut ja asennettu paikoilleen, niin ei ne sitten sitä ympäristövaaraa aiheuta.
vaan se on niin kuin siinä märkänä ja ennen kuin se on reagoinut. Eli käytännössä lyhyesti silleen niin kuin viivat suoraksi laitettuna, että jos siinä on ympäristölle vaarallinen merkintä, niin silleen, että se ei ole ympäristölle vaarallinen silloin, jos mä laitan sitä sinne kämpän lattiaan ja tolleen ja sitten niin kuin ämpärit sun muut, missä sitä tuotetta käsittelen, niin sitten käytännössä sitten vie sinne sorttiasemalle niin kuin vaaralliseksi jätteeksi, niin silloin se ei aiheuta ympäristölle vaaraa, mutta siinä on, käytännössä silloin sitä ei kipata sinne takapihalle, just sen niin kuin sanoin. Just näin. Et esimerkiksi epoksi siinä on kaksi eri komponenttia, mitkä sekoitetaan toisiinsa ja erikseen olevina ne on kumpikin ympäristölle vaarallisia yleensä. Mutta sitten kun ne sekoitetaan keskenään ja se materiaali reagoi ja kovettuu, niin sen jälkeen se on ihan ok. Ja epoksejakin voidaan käyttää siis ihan kodin pinnoissa ja kylppäreissä ja missä vaan. Miten tämmöinen, jos teillä on esimerkiksi se vaaramerkki, siinä on vaikka syövyttävä ja sitten siinä on se ympäristölle haitallinen merkki. Onko teillä valmistajana vastuu avata se merkin taustat sitten teidän nettisivulla tai tuotekorteissa tai PDF:ssä ikään kuin? Sitten se, että se tajuaa sen ostaja sen, että kun tässä on tämä ympäristömerkki, niin sitten se on sanottu, että mitäs vittua, tuossa on puu ja sitten joku vesistön kuva, että no, kuollut kalasin. Niin, että mitä mun pitäisi tässä tajuta, mutta teidän täytyy aukaista se informaatio. Joo, tuo lainsäädännön edellyttää, että niille tuotteille on olemassa käyttöturvallisuustiedote ja sen voi ladata meidänkin nettisivuilta jokaiselle tuotteelle. Ja käyttärissä lukee tai mainitaan ne suojausohjeet, että minkä tyyppiset hanskat pitää olla esimerkiksi ja että miten se tuote hävitetään ja niihin otetaan kantaa. Ja kyllä sitten aika usein myöskin ihan tuotekorttiin merkitään, että kannattaa huomioida just joku herkistävyys tai näin. Joo, ja nykyään isoilla työmaillahan on siten, että joka ikisestä tuotteesta on oltava siellä työmaalla, niin kuin siellä itse niin kuin periaatteessa työjohdon toimistossa olemassa joku kansi, jossa ne kaikki on. Joo. Et niin kuin esimerkiksi uretaan, että jos sä oot vaikka isolla YITS, Kanska, NCC tai vastaavalla työmaalla, niin periaatteessa niillä on siellä kansioissa pitäisi olla ne kaikki tuotekortit, mitä siellä käytetään, mutta se aika harva voi sanoa ihan oikeasti, että on lukenut semmoisen niin tuotekortin, että mitä se oikeasti pitää sisällään. Monesti se niin kuin perustuu siihen, että mitä siinä pakkauksessa on ja sen mukaan niin kuin toimitaan, että joku liimapurkki, tuommoinen 310 millinen, 290 millinen, mitä näitä erilaisia onkaan, niin siihen ihan hirveästi muut tekstiä. Sitten jos laitetaan se suomeksi, ruotsiksi, ehkä englanniksi, niin miten muuta siihen jää niin kuin tilaa kirjoittaa edes mitään, niin se on vähän haasteellista myös. Joo, se on ihan totta, mutta nuo vaaramerkinnät on semmoiset, mitkä siellä on pakko olla ja niissä on tietty minimifontti. Et ne siellä on oltava ja se on ihan totta, että jos on pieni pakkaus, niin silloin nämä pakolliset ominaisuudet siihen totta kai laitetaan, mutta silloin kaikille muulle jää sitten vähemmän tilaa. Et sen takia aika usein ei riitä se, että lukee pelkän pakkauksen käyttöohjeen. Se voi olla tosi typistetty, että sitten täytyy sieltä valmistajan sivuilta katsoa, että mitä siellä on. Ja tästä niin kuin olen aikaisemmin varmaan kertonut tämän, niin kuin kaikki asiat me ollaan täällä kerrottu moneen kertaan omat kokemukset, mutta että itsellä kävi ihan vaan silikonessa esimerkkinä se, että kun asentaa kaakelimaalin päälle silikonin, niin sitten se kellastui muutamassa päivässä se silikoni ja sitä mietittiin myyjien kanssa ja lopulta valmistajankin kanssa, että mistä tämä johtui, ja että, koska silloin se työ on pilalla, se mun tekemä työ. Joo. Koska et se kaakelimaalin päältä enää voi lähteä silikonia ottaa pois ja sitä ei voi umpeenkaan maalata. Niin se haaste tulee siinä. Ja sitten siellä löytyi sieltä valmistajan PDF:stä löytyi sitten minun mielestä pieni präntti, että tiettyjen kemikaaliyhdisteiden kanssa käytettynä se voi aiheuttaa tuotteen kellastumisen. Mutta tässähän olisi pitänyt tietysti tietää sitten se maalin valmistajan kemikaalit, mitä siellä on käytetty, ja koska sitä tiettyä kemikaaliyhdistettä ei ole mainittu siellä, niin eihän kukaan ole semmoinen kemisti meistä tekijöistä, että sitä olisi voinut ennakoida. Mutta kyllä se sen verran opetti, että seuraavan kerran, kun on maalannut sitten kaakelimaaleilla, niin olen tästä, jos halutaan varsinkin valkoinen silikoni laittaa, niin kyllä mä oon sanonut, että tässä on tämmöinen riski,
että se on keltainen, että tavallaan mä pystyn pesemään käteeni sit siitä kemiallisesta reaktiosta pois. Joo, kyllä. Ja toikin just hyvä esimerkki, että toiset silikoonityypit on herkempiä tuommoiselle kellastumiselle. Ja se on ihan hyvä huomioida siinä kohtaa, kun sitä tekee, että millaisen siihen sitten valkkaa. Niin. Ja myöskin se, mistä me ollaan puhuttu myöskin, että eri tietty kemiallinen reaktio, joka voi olla siitä, että monesti vanhat muovimatot siellä, ne vanhat liimat, kukaan ei tarkalleen tiedä edes, että mitä siellä liimoissa on ollut. Ja sitten kun siihen laitetaan uusia materiaaleja päälle, niin siinä tulee sitäkin se, että sitten sinne laitetaan tuommoinen niin kuin välikerros niin kuin plaanoa, se 5 milliä, jotta saadaan se niin kuin päästään taas aloittaa niin kuin tietyllä tavalla neutraalilta pinnalta, jotta tiedetään, mitä ne tietyt komponentit yhteen laskettuna tulee lopputulos siitä, koska sitten taas sä et tiedä, mitä siellä pohjassa ja laitat päälle materiaaliin, niin tulee just tämä sama efekti ja sitten se välttämättä voi aiheuttaa tietyt yhdisteet huoneen ilmalle niin kuin tiettyjä kaasuja ja niin kuin vaaroja. Joo, kyllä. Joo, toi on tosi hyvä tapa laittaa se matala-alkaalinen tasoite siihen betonin päälle. Se on kyllä hyvä. Tuohon, kun sä vielä mainitsit niistä käyttäreistä, mitä on työmaalla, niin sama juttu on meidän tuo Weberin kehityksessä, että kun me otetaan uusia raaka-aineita sinne testiin, meillä eihän kaikki päädy suinkaan tuotantoon, mutta testaillaan niitä, niin kyllä me niistäkin otetaan aina se käyttäri ja katsotaan, ettei me nyt haluta sinne meidän valmistusprosessiin mitään semmoista, mikä olisi vaarallista. Ja esimerkiksi mä oon käyttänyt teidän plaanoa, johon se sitten se pinta, sitä ei päällysetty muuta kuin se maalattiin. Niin siinä oli, kun mä sitten mietin, että millä mä sen maalaan. Normaalisti se olisi vetänyt jollain betoluksilla, tiedätkö, niin kuin betoni, kun siellä kaikki muut pinnat oli betonilattia ja se oli betoluksilla maalattu, että saadaan sama ainakin sävy. Mutta sitten kun aloin sitä selvittää teidän tuoteneuvonnan kautta, että millä se voi maalata, siihen oli yksi ainoa primeri ja yksi ainoa maali valmistaja, mikä teidän puolta oli se hyväksyttävä, että tällaisen pysyy se maali. Että ei siihen niin ihan tuosta vaan mikä tahansa lattia maali käykään sitten. Niin, tai se, että on niin kuin ainakin tutkittu, että pystyy sanomaan, että tämä ei aiheuta niin kuin reaktioa. Joo, mielestäni just sanoa, että joo. Varmasti usein on niin, että tietyn tyyppiset maalit soveltuu, mutta se on just näin, että kun on testattu joku yhdistelmä, niin tietysti halutaan sanoa se, joka tiedetään, että varmasti toimii. Koska sitten muut maalivalmistajat ei sitten ota ikään kuin nostaa kädet pystyyn, että tätä ei ole meidän tuotteella tutkittu ehkä. No joo. Niin, koska ei ne halua ottaa sitä lähtökohtaisesti riskiä ja sitten se... Enhän minäkään tekijänä halua ottaa sitä riskiä myöskään, että sitten mä oon sieltä 2 viikon päästä rapsuttelemassa ja uudelleen maalaamassa mitään. Sehän näissä erilaisissa on, että kun pitää niin kuin myöskin se, minkä takia näistä keskustelua on myöskin mun mielestä tärkeää, on se, että niin kuin se vastuu sitten viime kädessä on sillä tekijällä. Että sehän sitten sua haukutaan, että sä teit huonoa työtä tai että täällä on, niin kuin, täällä on sisäilmassa jotenkin tunkkasta tai jotain muuta vastaavaa, niin sitä syytetään sitä tekijää. Ja viime kädessä, onko se sen vika, jos ei se ole sille, että se sit lukee, jos ei siitä suoraan tuotteessa, niin siellä taas sivuilla, niin se tietoisuus siitä ja ymmärrys, niin ei sitä ole ikinä liikaa myöskään. Mm. Mutta yksi, mikä ainakin mikä vaikuttaa sisäilmoihin niin kuin paljon, niin M1, niin haluatko avata sitä, koska mä en halua sitä avata, koska mä en siitä asiasta niin paljon ymmärrä, mutta... Niin, sekin on aika usein pistetty pakkauksen se M1-merkintä tai ainakin sinne tuotekortteihin. Ja sehän on tämmöinen, määritetään tuotteen emissioita ja siinä mitataan haihtuvia orgaanisia yhdisteiden kokonaismäärää ja yksittäisten aineiden pitoisuuksia, formaldehydiä, ammoniakkia ja hajua. Ja ne M1-mittaukset, niin... tai emissiomittaukset tehdään 4 viikon kuivumisen jälkeen. Et vaikkapa se plaano niin asennetaan tietyllä kerrospaksuudella ja annetaan kuivua ja sitten määritetään se emissiotaso siinä. Ja kun ei ole liikaa emissiota, niin sitten saa sen joko M1-merkinnän tai M2-merkinnän tai ei mitään. Mikä on M2? Siinä on sitten vähän korkeampi se päästöraja. Saako M2 käyttää sisätiloissa, asuintiloissa? Sisätiloissa saa käyttää, vaikka ei olisi
mitään tämmöistä merkintää, että ei se mikään lain määrittelemä ole. Mutta jos halutaan semmoinen rakennus, missä olisi mahdollisimman vähän mitään emissioita, niin silloin sitten valitaan semmoinen, millä on niinku todistetusti vähän emissioita. Emissio tarkoittaa? Siis päästö tämmöisiä, mitä ilmaa haihtuu. Näitä kaasuja? Vai? Joo, siis tämmöisiä orgaanisia yhdisteitä. Ja just esimerkiksi sitä formaldehydiä, ammoniakkia ja hajua. Et se on ehkä tänään ykköskriteeristön semmoinen erikoisuus verrattuna noihin joihinkin muihin tapoihin. Et siinä on tämmöinen hajupaneeli myöskin. Et ihan ihmiset, oliko se nyt 10 hengen porukka, mikä on haistamassa sitä näytettä, mikä on semmoisessa kammiossa. Päät pistetään semmoiseen tötteröön ja haistetaan, että miltä se haisee ja arvioidaan se haju. Ja siinä on kysymys lähtee niin kuin siltä kantilta, että onko haju semmoinen, että voisit ajatella työskenteleväsi tässä hajussa 8 tuntia. Niin siitä sitten muodostuu semmoinen arvio siitä hajusta, jolle myöskin on se raja-arvo. Okei, eli se on niin kuin kuitenkin, että just se periaatteessa kun valitaan semmoinen tuote, jossa on niin M1, niin sitten kun on ollut näitä, kun liimoja käytetään työmaalla tosi paljon tänä päivänä, ja sitten niin kuin, ainakin siinä asennusvaiheessa jotkut liimat tuoksahtaa todella pahalta, silleen, että ihan niin kuin nenää käy, niin sitten se, että kuitenkin, se ei välttämättä tarkoita sitä, että asentaja ei niin kuin, asentaja menettää hajua, ja sitten kun asentaja, mutta se voi olla silti kuitenkin se, että se itse niin kuin tuote se, että se on niin kuin sitten, niin kuin se ei myöhemmin ainakaan sitten haise, että se käy se kemiallisen reaktion jälkeen sitten haju lähtee pois. Joo, toi M1 ei niin kuin suojaa sitä asentajaa lainkaan, että se kertoo sitten siitä käyttötilanteesta. Joo. Miten se asentaja voi sitten tietää, että onko tämä turvallista asentaa? Hän katsoo sen siitä tuotetiedoista ja käyttäristä, että miten... Joillakin tuotteilla tarvii olla ihan joku hengityssuojain tai moottorimaski sitten. Niin monessa muuten lukee pakkausselosteessa, että niin kuin hyvin tuulettuvassa tilassa. Joo. Mitä tarkoittaa hyvin tuulettuva tila? Tarkoittaako se ulkotilaa vai esimerkiksi onko semmoinen hyvin tuulettuva tila, mitä mä itse lasken, että jos on omakotitalo esiin, niin ei ole vielä ikkunoita ja ovia, että se niin kuin ilma vaihtuu, että tämä on vielä hyvin tuulettava tila. Se on hyvin tuulettava. Missä vaiheessa se kääntyy, niin kuin, että se ei ole hyvin tuulettava tila? Onko se sitten, kun siellä on ovet ja ettei suoraan puhalla sisään, niin sanotusti? No varmaan sekin vähän nyt vaihtelee, mutta kyllä jos pystyy oven avaamaan tai johonkin toiseen tilaan, niin aika hyvin silloin yleensä tuulettuu. Hmm. Kuka tämän pakkausmerkintä M1 takana on? Kuka sitä, keneltä se... saadaan. Joo, se on RT, joka sitä valvoo ja he myöntää sen. Eli aika mittaukset voidaan tehdä jossain tai tehdäänkin muualla virallisissa laboratorioissa ja sitten he luokitusryhmässä käsittelee sen hakemuksen ja antaa sen hyväksynnän. Ja sieltä sivuilta sit voi tarkistaa ihan tuoten nimillä, että millä tuotteella se on. Ja jos ei tuoten nimeä listalta löydy, niin sitten sitä hyväksyntää ei ole. Eli siis rakennusteollisuus Suomessa, että tämä on vain suomalainen niin kuin merkintä. Mitä onko sitten jotain vastaavia ulkomailla, jos käytät vaikka jotain ulkomaalaista tuotetta, että onko sulla jotain, mitä sen voit varmistaa, että se on, jos tämä on vain... Niin EU-tasolla. Niin. Joo, kyllä. Ja, no, kyllä osa ulkomaistakin käyttää tätä M1, mutta meilläkin on osa tuotteista luokiteltu semmoisen saksalaisen EMI-koodin mukaan. Ja siinä esimerkiksi tämmöinen EMI-code 1+-luokka, niin siinä ne mittaukset tehdään yhden vuorokauden jälkeen. Et se on sillä tavalla vähän tiukempikin vielä kuin tuo M1, että ei ole sille kuivumiselle annettu niin paljon aikaa sitten. Ja siinä, se poikkeaa muun muassa siinä, että siinä ei ole tämmöistä hajupaneelia ollenkaan. Sä sanoit tuossa, että tietysti sisätiloissa voi käyttää tuotteita, millä ei ole M1-merkintää, jos se, mutta sitten sitä ei tavallaan, niin kuin, se on niin kuin markkinointikeino tietysti, ja että sitten sitä mielellään käytetään siinä, mutta miten se voi muuten tietää sitten, ikään kuin, että tämä on hyvää sisätiloihin, ja niin.
Niin, no en mä ainakaan lähtökohtaisesti ottaisi sitä riskiä, niin. Että niinku, jos vaikka esimerkiksi tehdään omakotitaloa tänä päivänä, niin kun kaikki käytännössä väliseinät liimataan sinne kiinni, niin mä en halua sitä soittoa, että täällä on ihmeellinen haju ja sitten niinku, miten sä sen korjaat, jos sulla on väliseinät niinku kaikki liimattu sinne betoniin. Periaatteessa sulla niinku, sä purat niinku kaiken sieltä kämpästä. Et se on hyvin pieni juttu loppujen lopuksi. Ja sitten periaatteessa, jos mä voin vaikka näyttää, että kyllä, tuossa on siitä purkista kuvaa, jopa asennusvaiheessa siinä näkyy, että tuossa on tuo purkki, mitä mä oon käyttänyt. Ja voi vaikka se purkin tuoda ja se tuoteselosta ja näyttää, että tämä on tutkittu, tämä tuote, että tässä ei ole mitään, niin mä voin niinku nukkua yöni niinku turvallisesti. Mutta jos sä käytät tuotetta, jossa, joka ei ole siinä, niin viime kädessä kuka sen maksaa noin. No, urakoitsija hyvin nopeasti voi olla ainakin osittain maksumiehenä siinä. Joo, ja kaikille tuotteille ei tietysti semmoista mykköstä niin kuin tarvitakaan, tai ei ole ehkä järkevää, jos se on jossain semmoisessa, ettei se ole pintarakenteissa. Ja se silloin siihen välttämättä vaikuta siihen sisäilmaan. Ja sitten esimerkiksi jotkut materiaalit, niin kuin keramiset laatat ja tiilet ja tämän tyyppiset, niin ei niille tarvita M1:stä, että ne on niin kuin lähtökohtaisesti jo luokiteltu sellaiseksi, että niistä ei tule mitään emissioita, kun ne on tommosia poltettuja. Mutta se taitaa olla enemmän tämmöisissä justissa, missä on tietyn tyyppistä kemiallista reaktioa, tarvitaan joku uretaani tai erilaiset liimat ja tämmöiset silikoonit. Niinpä se, ja joo, korostuu just missä tommosessa. Missä on tapahtunut jonkinlainen kemiallinen reaktio siinä itse työvaiheessa. Joo. Ja sitten tietysti tuo M1 on niin kuin, sehän kertoo siitä itse materiaalista, että sittenhän se on ihan toinen juttu, jos materiaali viedään johonkin semmoiseen käyttöympäristöön, missä sille tapahtuu jotain, vaikka vesivahingon aikana tai näin, niin eihän se semmoisesta tilanteesta tietenkään kerro se M1-kään. Mutta vaikka siinä on se M1, niin edelleen kannattaa se asentajan perehtyä tarkemmin siihen, että vaikka se on M1, se ei kuitenkaan ole sille tekijälle välttämättä turvallinen. Ikään kuin alasti siellä kopeloja menemään. Että. Yes, just miten sitten yksi, mikä, no totta kai kun teillä on paljon laasteja ja tämmöisiä, niin mä oon saanut itse monia kysymyksiä, kun siellä on nyt tämä vähän pölyävä, niin kuin lukee siellä säkeissä. Ja jopa muutama on laittanut silleen, että nämä on hyviä nämä vähän pölyävät säkit, niin silloin mä en käytä ollenkaan maskia. Ja erottaako niitä, mä en ole ikinä käyttänyt silleen, että mulla on molemmat säkit vierekkäin, mutta erottaako sitä, että kumpi on vähän pölyvä, jos sä niinku otat vaan sitä säkeistä ja toinen, miten ne luokitellaan? Joo. No, meillä Weberillä esimerkiksi nuo kaikki kiinnityslastit on tämmöisiä vähemmän pölyäviä. Eli niihin on valmistusvaiheessa lisätty ainetta, joka sitä pölyä sitoo. Ja kyllä sä sen huomaat, että jos otat ihan kädellä, jos on hanskat tietenkin, niin sä otat sitä pulveria ja puristelet näin tai heität vähän ilmaa, niin kyllä sen eron ihan, sen näkee ihan silmillä. Mutta sitten siihen pölyämiseen niin ei ole mitään semmoista virallista rajaa, että se on periaatteessa sitten valmistaja itse määrittelee sen, että kuinka hyvin hän on sen pölyn saanut hallintaan. Mutta kyllä se ihan niin silmin havaittava ero on. Mutta vaikka meidän tuotteissa onkin tämä, niin kyllä me edelleenkin suositellaan hengityssuojaimen käyttöä silti silloin, kun niitä sekoitellaan ja pölytellään niitä tuotteita. Onko siinä eroa siinä ikään kuin pölyrakenteessa ja vaarallisuudessa siinä vaiheessa, kun se sekoitellaan tai siinä vaiheessa, kun se hiotaan? Että muuttuuko se siinä matkan varrella miksikään? No, riippuu taas vähän tuotteesta. Et tietenkin se sementti siinä sit myöskin jo reagoi, jos se veteen on sekoitettu ja kuivunut. Mutta sitten jos ajatellaan vaikka tämmöisiä seinätasotteita, näitä valkoisia liimasidaaneisia, niin siinä näissä meidän pölyttämistuotteissa on havaittu semmoinen hyvä puoli, että hiontavaiheessakin niin se putoaa nopeammin, tai ei pöly siinäkään niin paljon tämä vähemmän pölyävä versio, vaan että se putoaa nätimmin siihen alas, niin saadaan myöskin sitä hiontavaiheen pölyä vähennettyä. Toki tässä kannattaa sitten kaikkien miettiä sitä kikkoja siihen pölyn poistoon tai siihen suojautumiseen. Ja yksi on vaikka se, että sä sekoitat sitä ämpärissä sitä laastia ja sä laitat imurin siihen.
sen leveä osa vaan siihen reunalle, niin se aika tehokkaasti jo vetää sinnekin sen kyllä. Pölyn. Niin, ja tietysti täytyy olla huolella, että sulla on oikeanlainen imuri, joka sitten suorattaa sen pölyn sitten joo, pois. Eikä me imuri saman tien rikki siitä. Niin, että koti-imuria ei kannata laittaa siihen. Mutta myöskin se, että toi niinku, kyllä mä aina pyrin, että kun sekoitetaan jotain laasteja tai muuta vastaavaa, niin se hyvin tuulettuva tila myöskin, että se, että kun tekee sen pihalla, niin se kaikki, sulla ei ole niin paljon sitä niin kuin laseissa ja naamassa ja joka puolella. Ja se, että jos sä teet sen sisällä, siellä, esimerkiksi vaikka sä laatotat ja siellä sisällä, kun niin kuin omakotitalon sisällä sekoitat sen, niin siellä vielä leijailee niin kuin pitkään aikaa se pöly. Mutta jos sä teet sen ulkona, teet sen sekoituksen siitä, sit sä voit mennä sisälle ja sä voit ottaa sen maskin pois ja sulla on niin kuin siellä inhimilliset olosuhteet tehdä sitä työtä. Mm. Et koska sä oot saanut sen pölyävän vaiheen tehty jossain niin oikeasti sivussa. Ja tässä on myöskin se, että ei se muutu turvalliseksi siinä vaiheessa, kun sä, jos sä sekoitat sisällä ja sit se on ympäristö siellä niin kuin lattioilla ja seinillä, niin joka kerta kun sä kävelet siellä, niin se betonipöly ja laastipöly on siellä niin kuin lattioilla ja seinissä ja se leijailee, vaikka sä et suoraan näe sitä, kyllä. Ne on siellä. Ja sitten tahtoo vähän kulkeutua kanssa joka paikkaan ja sitten taas haitata ehkä seuraava työvaihe, että kun joutuu vähän taas imuroimaan lisää. Puhuttiin tästä. Tuossa noista pölyävistä vielä, niin voidaan myöskin työmaa tietysti suosia semmoisia märkätuotteita. Tuosta laatoituksesta tuli mieleen, että ollaan just lanseerattu tämmöinen uusi saumalasti, mikä on pastamainen. Evolute. Evolution, joo, kyllä. Eli ei tarvi mitään muuta kuin avata purkkia vähän kauhalla sekoitella ja sitten alkaa saumaamaan, niin jää se sekoitusvaihe siitä sit, tai pölyä vaihe kokonaan pois. On kaipailu kyllä niin välillä, jos noita valmis saumalasteja. Koska se on pienikin kohe ollut tehtävänä, niin sitten sä oot joutunut alkaa sekoittelemaan eri ämpärissä, että se olisi luvan kätevä napata valmis laasti ja lähteä menemään. Se nimenomaan, niin kuin itse mä oon sitä tuotetta nyt jo useamman kerran käyttänyt, niin tässä tulee se, että kun monesti niin kuin mulla ainakin ne, kun tehdään laatutustöitä, niin ne on yleensä tämmöisiä pienkohteita. Me pyritään, ettei nyt hirveästi tarvitsisi mitään kokonaisia kylppäreitä, että siihen on sitten omat ammattilaiset, mutta kyllä me nyt peruslaatutukset, eteiset, välitilat ja keittiön välitilat ja tämän tyyppiset, niin siinä on just se, kun sulla on niin muutama neliö sitä tehtävissä. Sitten kun sä ylipäätänsä sä teet sitä, että niin sitten laastia aina niin ylimääräistä hukkaa tulee paljon enemmän, kaikki pölyövä vaihe ja tollain, niin sitten sä otat suoraan niin purkista niin materiaaleja ja levität siihen ja sitten pyyhit sen läpi, niin se on niin valmis. Ja se myöskin taas niin kuin tuo kokonaiset työvaihe niin kuin nopeutuu merkittävästi ja sitten samalla se työturvallisuuskin kasvaa, kun ei ole sitä pölytystä. Ja totta. Joo, ja sitten materiaali hukkaa ei tule, että varsinkin jos on vielä seuraava mesta, mihin voi viedä sitten loppuämpäri, niin pistää vaan kannen kiinni ja jatkaa sitten seuraavassa kohteessa. Joo, vielä menee useamman kuukauden, jos on tiiviisti vaan kaikki muovit ja kannet siinä, niin sitten seuraavassa kohteessa voi myöskin käyttää, että ei tule hukkaa niin paljon sinne asemalle, sorttiasemalle. Niin. Puhuttiin tästä kotimaisesta merkinnästä, tämä M1, jossa oli tämmöinen Suomessa käytettävä. Onko suomalaisia muita standardeja sitten, mitä paketissa näkyy? No sitten meillä on tämä avainlippu merkitä, mikä sitten on puhtaasti sitä kotimaisuutta ajavaa. Et silloin yli 80% siitä tuotteesta on kotimaista, niin voi sitten käyttää sitä avainlippumerkintää. Onko se niinku itse tuotteen niin kuin materiaalista vai työstä vai lasketaanko sitä mitenkään huomioon? Siinä mun ymmärtääkseni vähän voi vaihdella ne laskutavat, että miten se sitten on, että onko suunniteltu se arvosta vai Suomessa vai? Se ei kyllä riitä. Design in Finland. Ei vaan sitä valmistusta. Mutta siis käytännössä se kuitenkin, jos avainlipputuotteen ostaa, niin lähtökohtaisesti kyllä se Suomestakin on sitten pitänyt tulla tuotet, että ei voi olla niin päin, että tuodaan niinku jauhot ulkomailta tänne ja sitten täällä kun tehdään se sekoitustyö, se on muu, että sitten se saisi niinku sen Suomen lippumerkinnän sen niin takia, että se, joo, koska työ oli niin. Siinä on ihan, kyllä siinä on ihan kriteerit, miten se, että meilläkin on nyt, olisiko se nyt muutama vuosi sitten, niin otettu käyttöön se. Joo. Mitä niinku konkreettista eroa on avainlippu ja joutsenmerkissä? Joutsenmerkki on ympäristömerkki,
Että se ei ole niin kuin kotimaisuus, se on, sitä käytetään myöskin Ruotsissa esimerkiksi. Ja se niin kuin lähtee siitä ympäristönäkökohdasta. Että jos mä nyt ajattelen vaikka näitä mun tuotteita, niin vaikka nyt vedenneristeitä, niin joutsenlippu asettaa kriteereitä esimerkiksi säilöntäaineiden käytölle, että minkälaisia pitoisuuksia ja mitä säilöntäaineet saa käyttää. Ja siinä pyritään siihen, että se tuote olisi semmoinen ympäristöystävällinen. Joo, että ympäristöystävällisyys, eli se periaatteessa on niinku sitten no kuitenkin on, että se on niinku ympäristöön, sitten avainlippu on sitten se, että mistä se niinku kotimaisuus, ja sitten taas tulee siitä, kun otetaan sitten niinku M1, niin sitten se on niinku periaatteessa niinku turvallisuus suomalaisille. Niin. Mutta niinku kuitenkin ne, vaikka ne mielletään sille, että siinä ne on peräkkäin, saattaa olla siellä teksteissä ja tolleen, niin ne on kuitenkin niinku täysin eri genre. Että se olisi joutsenmerkki tai ei, niin se ei vaikuta siihen, että onko se sisätilas turvallinen. Taas ja voi ne olla niinku ristissä, mutta siis se kuitenkin, että molemmilla on niinku kokonaisuudessaan ne omat niinku merkintänsä. Joo. Siitä. Mutta mitä sitten tulee yhtälö tämä, joka tänä päivänä niinku rakennusalalla on kaikessa, CE? Joo, kyllä. Eli CE-merkintä on pakollinen EU:n alueella niille tuotteille, mille on olemassa tämmöinen harmonisoitu tuotestandardi. Ja sitä ei ole kaikille tuotteille olemassa. Et jos semmoinen on, niin sitten siinä tuotteesta täytyy se CE-merkintä olla. Ja sen niin kuin lähtökohtainen ajatus on se, että se merkityllä tuotteella niin on vapaa liikkuminen EU-alueella. Et sitä saa niin kuin vapaasti viedä maasta toiseen ja myöskin vapaasti käyttää. Ja sen CE-merkin niin kuin sisältö, niin se määrittelee semmoiset perusominaisuudet, mitä sen tuotteen täytyy täyttää. Et se ei, siinä omassa kategoriassaan, jos siellä on semmoinen. Yes. Se ei välttämättä tarkoita sitä, että se niinku automaattisesti olisi jonkun tasoinen se tuote, vaan että silloin ne perusominaisuudet on määritetty ja ne voisi tarkistaa sieltä suoritustasoilmoituksesta, mikä sekin löytyy sitten nettisivuilta. Mutta se ei niinku suoraan ole minkään tuotteen niinku laadun tae sillä tavalla. Niin se ei sano turvallisuudesta, eikä laadusta, eikä niinku valmistusprosessista tai ympäristöstä. Se nimenomaan kerron niistä. Siis se nimenomaan kertoo niistä niin. perusasioista. Että jos nyt ajatellaan vaikka kiinnityslastia, niin minimissään toi CE-merkintä sisältää tartuntavetukokeen kuivana ja märkänä, ja sitten siellä otetaan kantaa paloasioihin, mainitaan käyttäristä, ja sitten pitää tietenkin valmistajan huolehtia laadunvalvonnasta. Mutta se on hyvin pelkistetysti näin. Eli vaikka jos osaat vessaa oven peilikaapin, jossa on valaistus, niin todennäköisesti kun sä avaat sen, niin sä et saa sähköiskua sitä ovesta, jos siinä on CE-merkintä. Jos niin. Se riippuu kytkiästä ja asenteesta. Niin, joo, kyllä. Aivan. Mutta että aivan. Sitten vaikka se olisi kytketty NS oikein, mutta jos siinä ei ole CE-merkintää, niin siitä voi tulla slaaki. Joo, ja sitten tosiaan kaikille tuotteille se ei ole mahdollista. Et esimerkiksi saumalasteille niin ei voi CE-merkintää laittaa. Et vaikka niillekin on olemassa tuotestandardi, mutta sitä ei ole harmonisoitu, niin CE-merkintä ei ole mahdollinen. Toki niitäkin testataan ja testataan hyvinkin, ei ole niinku siitä kiinni, mutta toi CE-merkintä on tuommoinen lainsäädännössä tuleva asia ja siinä on tiukat systeemit, että miten ja millä se laitetaan. Mutta siinäkin siis vaihtelee, siis jokaisessa niinku tuoteperheessä on eri, mitä siitä testataan on. Ja mitenkä. On eli joo. Se, eli niinku uretaanilaasti ja sitten joku tämmöinen niinku tasote, niin jokainen testataan eri tavalla ja siinä on niinku täysin eri se. Kyllä, se protokolla. Eri asiat vaikuttaa. Joo, se on just näin. Joo, ja jos miettii, että rakennustyömaallekin sanoit, että siellä on nuo käyttärit, niin yleensä sinne aina myöskin pyydetään ne suoritustasoilmoitukset sinne kansioihin, niin niitä katsomalla
niin täytyy olla aika hyvin perehtynyt siihen tuotteeseen, että niistä saa jotakin irti. Tämä riippuu vähän tuoteryhmästä, mutta voi olla, että lujuuden osalta siinä taulukossa lukee vain joku luokka, niin aika harva niin kuin ihan asiaa tuntematon osaa sanoa, että onko tämä luokka nyt niin kuin riittävä, jos ei siinä mitään lue muuta kuin että joku kirjainyhdistelmä. Tässä on tullut nämä meidän tuntemat merkinnät varmaan sillä lailla, että mitä minä tunnistan yleisiä pakkausmerkintöjä, siis tämmöisiä leimoja tavallaan, mitkä määrittelee niitä tuotteita. Onko jotain, mitä on olemassa muita, mitä teidän tuotteihin laitetaan? No, mun on pakko mainita toi valmistuspäivämäärä, koska siitä jonkun verran tulee kysymyksiä. Et se varmasti vaihtelee valmistajan mukaan, mutta et meidän tuotteissa varmaan kaikissa on, suurin osahan valmistetaan meidän kamoista Suomessa, niin me laitetaan valmistuspäivämäärä. Ja sitten se tuotteen käyttöaika tai toi varastointiaika niin mainitaan siinä pakkauksessa. Et jonkun verran se aiheuttaa kysymyksiä, että onko siihen printattu nyt se parasta ennen päivä vai valmistuspäivä. Meillä se on aina valmistuspäivä. Ja se on varmaan aika liukuva käsite sitten. Se riippuu niin monesta asiasta, että miten se on varastoitu ja onko se avattu ja muuta, että miten ne säilyy sitten siihen. Niin, siihen kyllä. Parasta ennen päivää, jos sille annetaan joku, että käytettävä 2 vuoden kuluessa esimerkiksi. Tai 12 kuukautta monessa säkeissä lukee siellä. Että. Tai se kertoo myös siitä, että rautakaupat esimerkiksi, jos ostat sieltä tasolta säkin, niin ei ota takaisin sitä enää. Tämä on tullut karvasti koettua. Mä kävin siis yhdellä keikalla ostetaan kiinnityslastia siis laatutukseen. Ja sitten mä tajusin, että mä olin hakenut 5 säkkiä sitä laastia. Niistä mä tajusin, että mulla on näin isot laatat, että mä olisin halunnut tämmöistä flex-tyyppistä, joka joustaa ja myötäilee paremmin sitä isoa laattaa. Niin sit mä ajoin saman tien takaisin liikkeeseen, että ostin väärää. Niin sit mä olin sellainen, voi, että ei oteta laastaja takaisin. Mä otan ihan oikeasti, mä vartti sitten lähin tästä, niin eivät ottaneet perkele takaisin sitä. Kyllä otti pannu. Mutta ne oli tietysti siinä osunut sillä myyjällä olla niin pelisilmääkin tässä tapauksessa, kun se näki, että mä lähdin siitä ja sitten tuli. Mutta sitten se, että mun täytyy kysyä esimieheltä. Ja esimies ei ole nähnyt mitään tilannetta, että mikä siinä on se käytännön aikahaitari ollut siinä. Mutta esimies on sellainen, että no ei, me otetaan niitä, kun me ei voida tietää, että miten se on se varastoinut se asiakas sitä. Mutta tässä tulee justiinsa se, että niinku arvaa kuinka paljon mua ärsyttää silleen, että mä menen sun perästä sinne. Sä oot nostanut ne säkit, sulla on ollut vähän öljyä. Siinä sun auton niin kuin moottorisahasta valunut siihen ja sitten se säkki on imassut sitä. Mä menen sinne asiakkaan luokse, sitten siinä niin kuin sekoittelen niitä ja yhtäkkiä huomaa, että tää laasti niin kuin menee ihmeellisen, tulee kuplia tänne ja kaikkea muuta vastaavaa. Niin se voi, niin kuin tää pakettiauto esimerkki on ihan loistava siinä, kun kuinka monen pakettiauton takakontissa ja tää rakennusalalla on jossain kohtaa se löljyy lattialla, melkein kaikessa. Mä niin kuin väittäisin, jos sulla on joskus edes sulla moottorisaha siellä, niin moottorisahassa on se ongelma, että se periaatteessa teräketju, tämmöinen voitelujärjestelmä, niin siinä ei ole semmoista niin kuin napslukkoa, vaan sitten se niin kuin valuttaa sen, mitä siellä eri letkuissa sillä hetkellä on, niin sitten tässä tulee se tilanne, että ne ottaisi sen riskin siinä. Kyllä, minä sen ymmärrän. Niin, mutta sillä hetkellä et ymmärtänyt. Sillä en ymmärtänytkään. Mutta toi, se on niin kun minun pienuutta se. Joo, mutta ihan hyvä pointti tuo varastointi, että sekin mainitaan siellä pakkauksessa. Että hyvä tietää, että pitääkö se purkki esimerkiksi pistää talvella sinne sisälle, ettei se jäädy. Niin sekin on aika oleellinen tieto. Niin, aika monesti keikoillakin on asiakkailla maaleja. Sillä, että no meillä on että jos menee tekemään remonttia, että meillä on tämä sama seinämaali, millä maalattiin 6 vuotta sitten, että sitä kyllä löytyy, että kun mä teen tuon korjauksen tuohon viereen, sillä, että ok, että missä se on se. Se on tuolla vintillä. Se on 6 vuotta ollut siellä helteet ja pakkaset. Ei jäätynyt joka vuosi. Niin, että mä en kyllä sitä käytä, että käyn ostaa ihan purkin, niin sitten mä voin antaa tälle työlle myös jonkun takuun. Tai no. Sitten vaan niin kirjoittaa paperisen versio, että käytettiin varastomaalia. Että jos irtoaa seinästä, niin sitten ei haittaa mitään. Mutta tämä on itse asiassa tähän samaan törmännyt itsekin.
niin kun, että jos mä käytän jotain tuotetta, että niin kun esimerkiksi sanotaan, että mulla on vaikka jäänyt monesti esimerkiksi no plaanotuotteet, siis siinä mielessä helppoa, että niitä on aina oltava laskennallisesti vähän yli, että jos sinne meneekin vähän ylimääräistä, koska se plaano ei oikein toimi, että sit jos sulla jää 2-3 sekkiä vajaakse, että sitten sä tulet jälkeenpäin tekemään semmoisen niin kun osan, ja se ei vaan toimi. Et niitä pitää olla aina pari yli. No on sitäkin tullut tehtyä. mutta niin kuin se, että kun se verrattuna siihen työkokonaisuuteen, se, että sä otat sen 5 säkkiä ylimääräistä, ostat siihen, no sit sulla ne 5 säkkiä on sitten taas seuraavalla työmaalla, että sulla varsinaisesti ei tarvitse siihen kyseiseen kohteeseen sitten kuitenkaan ostaa niin montaa ylimääräistä, kun sulla taas se periaatteessa jonkinlainen vara jää. Sitten sä käytät ne sun vähän vanhemmat säkit sieltä, ne puoli vuotta vanhat tai vastaavat, että sulla tulee semmoinen tietty kierto. Koska meillä aina, niin kuin, kyllä mä sen mitä lasken, että vähän riippuu, että kuinka paljon siinä on, niin joku tommonen, jos meillä menee parikymmentä säkkiä laskennallisesti siinä kohteessa, niin kyllä mulla on vähintään 23-24 säkkiä siellä. Ihan niin kuin, mutta sitten tulee tää, että mitä sä sanoit, että kun asiakkaat tulee jotain tommoista. Jos sanotaan, että mulla on ollut se niin kuin mennyt tämä NS-käyttöpäivämäärä. Mulla on ollut se varastossa hyllyllä, vaikka siitä on niin kuin 14 kuukautta siitä valmistuksesta. Se on ollut siellä varjossa, tasaisessa lämpötilassa, ei ole jäätynyt, kastunut. Se on, niin kuin, se on ihan täysin käyttiskamaa. Mutta sitten se asiakas tuo mulle säkin sieltä, että joo, käytä tätä. Ja se on, vaikka se on vain 6 vuotta vanha. Ja sitten se on niin toisesta päästä kovettunut jo se säkki, ja sitten mä sanoin, että en mä tota voi käyttää. Että sitten ei välttämättä ymmärrä just sitä, että me joudutaan antaa takuu sille, ja jos se on ollut meidän hallinnassa se koko niin NS-elinkaari, niin me tiedetään, miten sitä on säilytetty. Että heti tulee se, että jostain säkeistä, että kun se on maannut siellä sokkelin vieressä, niin sehän on reunat on kovettunut vähintään siitä, ja sitten rupeat sieltä kaapimaan, niin yllättäen ne ei toimi ihan samalla tavalla enää ne tuotteet. Niin kyllä mä oon joutunut sitä asiakkaan kanssa vääntää, että mä ensinnäkään en edes lähde tekemään tuolla, koska ei voi antaa sitä takuuta. Ja sitten sen jälkeen niin kun se tappelun määrä, jos ei sitten työ miellytäkään, niin se on siitä, no sanotaan, että ne ei ole hirveän miellyttäviä keskusteluja. Kyllä, niin ja se riski versus se kustannus niin on aika, tai ei ole suhteessa jo. Yleensä ne säästöt on ihan joitain kymppejä tai satasia, niin kuin, mitä siinä pyritään säästämään. Mitäs muuta Weberi laittaa pakkausmerkintöihin näiden lisäksi? No, ei varsinaisesti semmoista niin kuin, leimaa tai tämmöistä merkintää, mutta sitten on nämä kevyt tuotteet, mitä myöskin voi niin kuin mainostaa. Ja niissähän, jos nyt ajatellaan tämmöistä kevyttä laastia, niin se lähtökohta tai se tavoite on siinä se, että sillä käyttäjällä olisi sitä mahdollisimman mukava käyttää. Tai toinen voi olla tietysti se, että halutaan keventää jotain rakenteita. Mutta jos nyt miettii vaikka tota meidän Supra Fixia kevyttä, sitten kevyttä kiinnityslastia, niin siinä on just se, että se olisi kevyt käyttää ja ollaankin saatu asiakkaat palautetta. Että esimerkiksi jos tekee jotain keittiön välitilaa, niin kuin tiedätte, niin sen laatuttaminen ei ole sillä ihan niin kuin ergonomisesti hauskaa. Niin että siinä ihan huomaa sen eron, että käyttääkö tuommoista Supraa vai sitten tavallista saneerauslastia. Että tavallaan miten tuotekehitys ohjataan ikään kuin sen lopputuotteeseen, niin toki sitä niin määrittelee tietyt kriteerit, mitkä pitää täyttyä, nämä leimat, mitä te saatte, mutta sitä kehitystä ohjaa myöskin sitten se käyttäjäystävällisyys siihen, että yhtä lailla kun nämä leimat pitää huolta ehkä niin osittain myöskin sen tekijän työkykyä, ehkä niin sinne uran loppupäähän asti, niin myöskin sitten se, että se työskentely metodien mielekkyys myöskin edesauttaa sitä, että se ikään kuin työssä rasittuu vähemmän ja se on käyttäjäystävällisempää. Tokihan siihen etikettiin pitää myöskin mahtua mainostekstiä ja itse kehua aimoannos, että tätä kannattaa käyttää. Niin, eikä pelkästään varoituksia verran. Niin.
Mutta se mun mielestä on myöskin tärkeää, että mikä siellä on, niin se niin kuin normaali käytön niin kuin ne perusteet. Kuinka paljon pitää siihen tuotteeseen laittaa vettä, mikä on se työstöaika ja niin kuin kovettumisaika ja tommoset. Että siellä on myöskin ne ihan niin kuin kriittiset, koska siinäkin on, jos ei sitä tietoa siellä olisi niin kuin jossain laastissa, niin voi vitsi, niitä käytettäisiin niin väärin, että siellä olisi tuommoinen maakoste ja tehtäisiin siitä plaanoja taas päinvastoin. Mietittekö te muuten? Yritetään tehdä sitten nopeasti kuvattumaan. Fonttikokoa. Miteskö pakkaus päätetään, niin mietittekö te sitä? Että, mietitään, joo. Ainakin itselläkö ikäänäkö alkanut tässä viime vuosina vaivaamaan, niin kyllä se puhelin on ollut aika monesti pitänyt ottaa valokuva ikään kuin siitä tuote selostuksesta, että tajuaa, näkee, että mitä siinä lukee. Joo, kyllä. Noi varoitusmerkinnät, niissähän on ihan määrätty, että mikä se pitää olla tietty koko, että se ei saa mennä liian pieneksi. Mutta kyllä, me ollaan noissa pienimmissä pakkauksissa, kun meillähän on 20-kilosia säkkejä ja sitten on pienimmillään 3 kilon, niin se sama ohjeistusmäärä ei mitenkään mahu siihen pieneen, jos haluaa, että se on vielä luettavaa tekstiä, niin kyllä sitä on jouduttu karsimaan. Ja tuossa kun sä sanoit, että pakkauksesta on hyvä selviä kriittiset niin kuin asiat, niin joo, kyllä, mutta kyllä mä toivoisin, että kaikki lukisi ne käyttöohjeet sieltä tuotekortista. Et siinä on sitten laajemmin kerrottu niitä, että miten sitten työstä tai lopputuloksesta tulee mahdollisimman hyvä. Onko teillä pakkauksissa esimerkiksi QR-koodeja tai semmoisia, mitä pystyy esimerkiksi saman tien liikkeessä skannaamaan? Että... Joo, osassa on kyllä. Ja se on kyllä tosi hyvä just senkin takia, että tietysti kun niitä säkkejä tehtaalle tilataan, niin niissä on tietty minimimäärä, mitä joudutaan ottamaan sisään, jolloin saattaa olla niin, että säkissä pikkusen laahaa perässä joku tieto. Esimerkiksi se vesimäärä. Voi olla, ettei se olekaan ihan kohdillaan, niin silloin siitä tuotekortista saa sen viimeisen tiedon. Tuo QR-koodi muuten tuommoisessa olisi niinku ihan loistava, että se melkein pitäisi olla yksi semmoinen niinku pakollinen. Siis jossain vaiheessa tietyllä tavalla silleen, että koska se voi olla pienellä brändättyä, voi olla silleen, että sitten se myöskin se tuoteseloste on vahingoittunut. Niin totta. Ja tietyllä tavalla se, että jos siellä jossain on silleen, että sä periaatteessa saat helposti silleen, että tuosta noin, ups, nyt mä oon siellä nettisivuilla, tässä on nyt ne kaikki. Koska se, että lähetpä etsimään sitten sieltä tietyn valmistajan sivuilta, jostain ne löytyy tosi helposti, jostain ei. Mutta sitten jos siihen olisi suoraan niin kuin linkki olemassa, se kuitenkin on aika pieni tuommoinen peukalokynnen kokoinen. Niin kyllä sitä aika monen askeleen kautta joutuu menemään tuotevalmistajien sivuilla, ikään kuin löytyy se alatuotte ja just se oikea sitten, mikä sulla on kädessä. Niin Ja sitten sitä kautta pystyy suoraan, jos siellä on jotain työvideoa tai siihen liittyen niin kuin ihan mitä tahansa saada siihen samaa, että miten se tuote niin kuin toimii ja miten sitä käytetään turvallisesti. Että kyllä. Ehkä se on tämän tulevaisuudessa pakollinen sitten. Miten muuten nuo pakkaus teillä, mikä on Weberillä menee? Onko teillä joku mainostoimisto, joka suunnittelee teillä ikään kuin designia ja kaikki tämmöiset, että silläkin on merkitystä teillä, tietysti tuo keltainen väri on aika vallitseva, mutta että vai onko teillä siellä toimistolla se tupakan ja kahvikupin ääressä piirtele, että tuonne pistetäänpä siihen tuo kuva tuohon pakkaukseen vai? Kyllä me varmasti on aika samalla tavalla kuin monessa firmassa, että konsernista tulee ne semmoiset päälinjat, että mitä noudataan, että ei ihan hirveästi tarvitse miettiä, mutta kun just sitä, että mikä valokuva siihen taustalle tulee ja tämmöisiä, niin ei sitten konttorilla mietitään, kenen naama siihen läntetään. Niin, et ole vielä päässyt paketin kylkeen. En ole, onneksi. Okay. Alkaisi olla varmaan loppukaneetteja vaille tämä jakso. Jääkö jotain hampaakoloa kehumatta vielä teidän pakkausmerkinnöistä? Ei kai. Hyvä. Onko Mikko ihan sekasi? No, taas on pykälän verran fiksumpana. No niin. Ei mitään. Näillä evästyksillä sitten seuraavan kerran, kun me että ostaa tuotteita, niin näitäpä kannattaa miettiä. Juurikin näin. Ei muuta kuin ensi viikkoon. Morjens. Moi.